Hyvää joulua kaikille! Nyt on jouluaatto ja me ollaan herätty tossa pari tuntia sitten. Mä oon tehnyt riisipuuroa meille ja se ootteleekin tuolla, että aletaan sitä syömään. Meillä on joulupukin kuuma linja tossa päällä ja mä juon aivan ihanaa kahvia. Vähän näköjään kylmä. Me eilen käytiin Samin kanssa sittarissa joulujuttia ostelee ja me kokeiltiin sitten, kun siellä on se kahvipapujen se... What is it called? Mikä se puku on? Coffee grinder. Niin sitä kokeiltiin, me tykätään juo sellaista Brasilian kahvia, niin sitä kokeiltiin. Ja siis tää on ihan mielettömän hyvää. Aivan älyttömän hyvää. Kannattaa kokeilla. Cheers everyone! Tänään näette vähän minkälainen mun ja Samin jouluaatto on. Mulla on vielä lahjat paketoimatta, mutta tänne paketoijan ja syö vähän riisipuuroa ja kuitenkin nautiskellaan tässä kahdestaan. Ja sitten mä lähden mun vanhemmille ja me ollaan siellä, tai en tiedä, tehdäänkö me sillä, että mä menen ensin ja sitten Sami tulee vasta vähän myöhemmin. Katsotaan. Mutta... Yeah! Christmas time! Joo, hyvää joulua kaikille ja kiva, kun olette katsomassa meidän jouluaattoa. Samin kanssa käytiin vielä pikkusen kaupassa, pari juttua jäi eilen ostamatta ja käytiin ostaa pähkinöitä ja sitten hilloa ja jotakin muita juttuja. Mä ajattelin tässä alkaa näitä lahjoja vähän paketoimaan ja mulla on tänä vuonna tämmöstä mustaa sydän lahjapaperia. Tuo vähän lähemmäs, niin näette. Ja sitten on tämmöset valkomustat pakettikortit. Ja sitten mä ostin vielä tämmöstä mustaa satiininauhaa. Ja mä ajattelin tässä näitä alkaa pikkuhiljaa paketoimaan. Ja en tiedä, että... Voinhan mä kertoa, mitä mä oon ostanut. Elikkä mä ostin tämmösen vaaville. Mulla vähän jänskättää, että mahtuuko se, mutta kyllä mä luulen, että nää mahtuu. Elikkä tässä on tämmönen pikkunen huppari ja sitten tässä on vielä tämmöset pikkuset pöksyt. Ja nämä mä paketoin. Iskälle on aina vaikeeta ostaa jotakin. Tänä vuonna se saa kalsarit. Ja otan täältä takkaa tästä hintalapun pois. Mä ostin äitille, mä en oo hoksannut sanoa mun siskolle, että mä ostin äitille tämmöset. Ja toivottavasti me ei olla nyt ostettu samanlaista lahjaa, mutta ostin tämmöset ukkin. Saankohan mä tätä auki? Tommoset korvaläpät, kun se toivo korvaläppiä. Mä
toivon, että nämä on semmoset, mitä se halusi. Olisi halunnut siniset tai valkoiset, mutta ei ollut. Niin näissä on tämmönen. Mä toivon, että se tykkää näistä. Jos ei tykkää, niin sitten ei voi mitään. Nää oli aika muhkut, mutta jospa ei haittais. No sitten mä paketoin oman lahjan, minkä Sami on ostanut mulle. Se osti tämmöset Michael Korsin sandaalit tai tämmöset tossukat. Ja mä paketoin nämä itelle. Sitten mä ostin Sonjalle tämmösen. Sonja on mun veljen tyttö. Ja ne on nyt tänä jouluna meillä. Sitten mun veljellä on myös poika. Ostettiin tämmönen sitten sille Mikelle. Ja toivotaan, että he tykkäävät näistä. Siinäpä taitaa olla semmoset joululahjat, mitä mä ostin. Ja mitä Sami osti. Ja Samille mä ostin joululahjat, mutta se halusi jo nyt laittaa ne jalkaan. Mä ostin sille tämmöset. Sillä vaan on nyt ne jalassa. I like them. Joo, mutta mä alan näitä tästä paketoimaan ja mä en oo hirveen hyvä siinä. Mä toivon, että mulla ei mene hermo. Mä varsinkin luulen, että tää voi olla vähän haasteellinen. Apua, mulla meni jotakin siviä. Ja alamme paketoimaan. Mun ikinä lemppari jouluelokuva, ne jotka tietää mikä tää on, niin they know. It's the best. Tässä on nää lahjat. Sami kuorsaa tuolla taustalla, niin enääkään hämmentyä. Siellä on pari lahjaa, jotka Samin mummu ja pappa on meille antanut. Mutta tässä on nää meidän lahjat. Välillä meinas vähän hermo mennä, mutta ei onneksi pahasti. Ja mä laitoin ne näytille tuohon kuuseen, mutta mun pitää pakata ne nyt tonne meidän laukkuun ja me lähdetään käymään mun vanhemmilla.
tää oli tosi vaikee. Mutta mä selvisin. On se vähän kärsineen näköinen. Ei haittaa. Sami korsailee tuolla taustalla, mutta mun pitää vähän pakata. Me ollaan tosiaan, tai ainakin mä katsotaan nyt miten me tehdään, mutta lähdössä sinne mun vanhemmille. Ja vähän syötiin jouluruokaa pikkusen tossa. Me ei itse olla tehty koskaan kinkkua, me ostetaan tommoista valmis kinkkua ja muita laatikoita jonkun verran ja niitä syötiin, mutta alkaa olla kyllä jo vähän nälkä. Niin kiva lähteä Hönttämäkkeen ja toivottavasti siellä saa jää jotakin syömistä. Tämä nyt ei varmaan ollut niinkään erityisen semmonen pitkä video, mutta aivan tällainen lyhykäisyyssä vähän, mitä me tehdään jouluaamuna ja, tai aaton aamuna. Ja mä syön, tai me syödään riisipuuroa, mä teen meille riisipuuron ja sitten paketuin noita lahjoja ja katseltiin joulupukkia Noitarumpu, joka on mun mielestä aivan mahtava elokuva tai animaatio ja tykkään siitä tosi paljon. Nyt mulla on tossa tuo The Grinch menossa ja mä alan vähän pakkailemaan kampetta sinne mun vanhemmille. Meillä on täällä aikamoinen sotku. Kerkeä myöhemminkin siitä. Ulkona taitaa sattaa luntakin. Yeah, I'm so happy it's Christmas. Ja. Nähdään taas. Hei hei.